Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on nyt uusi sarja tälle Luetaan sarjalle. Eli tämän videosarjan ideana on, että mä luen jotakin sarjaa. Tää on niinku yksi kirja per video tyyppisesti. Ja nyt tälle sarjalle mä päätin ottaa valtakuntakirjasarjan. Näyttäisin kirjat tässä, mutta nämä kaksi viimeistä on niin paksua, että mä en jaksaisi nostaa näitä. Mä näytän yksitellen. Eka osa on Okaruusujen valtakunta. Seuraava osa on Usvatuulen valtakunta. Ja sitten kolmas Siiveniskujen valtakunta. Ja tähän on tulossa 4. osa, jota mä odotan niin innolla. Niin sen takia mä ajattelin nyt aloittaa tämän sarjan lukemisen. Ja mä haluan käydä nämä uudestaan läpi, koska tästä on jonkun aikaa, kun mä luin tämän sarjan. Niin mä haluan hiukan muistella näitä. Ja muutenkin tää sarja oli muutenkin sellainen, mitä mä rakastin tosi paljon. Niin, ja senkin takia. Joten tästä ekalla videolla niin mä luen tätä Okaruusujen valtakuntakirjaa. Ja miten sen sanonko tätä disclaimerina, niin mä puhun tästä sarjasta sitten todella avoimesti, että jos et halua juonipaljastuksia tai saada mitään ennakkotietoa tästä sarjasta, jos et ole enempää lukenut, niin en suosittele näitä videoita sitten katsomaan. Koska mä aion ihan rehellisesti puhua näistä ja aion myös vähän avatakin tätä kirjaa sitten hiukan enemmän. Voisin lukea tämän ekan kirjan tämän takakannen. Ja mulla loppuu akku. Vaihan akun, palataan kohta takaisin. No niin, nyt on akku vaihdettu. Ja se, mitä minun piti äsken sanoa, niin voisin lukea tämän takakannen tästä Okaruusujen valtakuntakirjasta. Kaikki kuolevaiset pelkäävät sitä, mitä pohjoisessa metsän takana piilee. Ankaran talven keskellä nuori metsästäjätär Feyre uskaltautuu nälän ajamana vaarallisen syvälle metsään. Saalista jahtaa myös suuri susi, ja tapettuaan pedon Feyre oppii, miten kovan hinnan haltijasukuisen olennon hengen riistämisestä joutuu maksamaan. Feyre raahataan Brytianin pahamaiseen valtakuntaan. Hänet vanginneen pedon kasvoja peittää jalokivikoristinen naamio, mutta läpitunkevan vihreät silmät kutsuvat häntä puoleensa. Olento on Tamlin, yksi Brytianin korkea-arvoisista vaarallisista haltijoista. Vähitellen Feyren tunteet muuttuvat hyisestä vihasta polttavaksi intohimoksi, joka saa hänet sivuuttamaan kaikki kuulemansa varoitukset. Mutta muinaisen kiroksen varjo lankeaa haltijoiden maiden ylle, ja Feyren täytyy löytää tapa pysäyttää se. Tai Tamlin ja tämän maailman tuhoutuvat iäksi. Joo, mä rupean tästä lukemaan pikkuhiljaa. Ja aina välillä tätä kirjaa luetessa, niin mä palaan tälle videolle ja kerron vähän omia ajatuksia, fiiliksiä ja missä mennään tässä kirjassa. Kiva, kun olet tässä videossa mukana. No niin, nyt tilannekatsaus tähän Okaruusujen valtakuntakirjaan. Mä huomasin, että mä rupesin lukemaan tätä aika vauhdilla. Melkein jo kohta puolessa välissä enkä ole vielä mitään puhunut tästä kirjasta. Mutta tähän oli aivan ihana palata. Mä oon ihan fiiliksissä tämän kirjan lukemisesta, että kun yhdessä vaiheessa mulla oli semmoinen tosi hyvä hetki lukea, niin mä vaan luin niin monta sivua kuin vaan kerkesin. Niin mä olin ihan fiiliksissä tästä. Ja eli tähän asti on nyt Feyre on nyt täällä Tamlinin kevään valtakunnassa. Feyre yritti monta kertaa niin päästä pois täältä kevään valtakunnassa, koska hän oli ihan 100% varma, että hänet kuitenkin siellä tapetaan, että parempi hänen olla kotona silloin ja tällaista. Mutta samalla hän saa kuulla, että tätä haltijamaata mikä se sana nyt on? Haltijamaata nyt joku tämmönen sairaus koettelee, tai joku tauti. Kukaan ei oikein tiedä, mikä se oikein on, mutta se on nyt johtanut siihen, että haltijamaassa ne kaikki, tai ainakin kevävaltakunnassa, niin heillä on maski naamallaan niin kauan kun tämä tauti siellä villitsee. Ja mä en yhtään muistanut tätä maski-yksityiskohtaa lainkaan, joka tuli hiukan yllätyksenä, että ai jaha, tässä oli joku tämmönenkin.
Enkä edes muistanut tämmöisestä taudista, että tämmöinen tautikin oli siellä meneillään. Niin tämmöisiä pieniä yksityiskohtia on näköjään vähän unohtunut. Ymmärrettävää. Fer pitkään taisteli just sitä, että hän halusi päästä kotiin. Ja sitten kun hän sai kuulla tästä sairaudesta, niin hän halusi ilmoittaa omalle perheelleen, että näin voi käydä. Ja valmistaa heidät siihen, että jos tämä tauti tulee ihmisten maailmaan, niin ne lähtevät saman tien karkuun. Mutta mikä niistä ei oikein onnistunut. Ja jossain vaiheessa hän myös lakkasi yrittämästä sitä, että hän pääsisi kotiin, koska Tamlin vakuutti Ferelle, että hänen perheensä on täysin kunnossa ja todella hyvinvoivia. Että Tamlin ei ottanut Feyreä pois sitä perheestään, koska Feyre oli melkeinpä ainut, joka siihen perheeseen toi ruokaa, rahaa, ylläpitoa, edes jonkinnäköistä. Niin Tamlilla oli sen verran kuitenkin sydäntä, että antoi tälle perheelle jotain semmoista, että ne pärjäs siellä kotona. Ja sitten kun Feyre sitten tämän hyväksyi, niin sitten hän rupesi miettimään, että mitä hän voisi nyt tehdä tällä ajalla, jota hän on haltijamaassa. Koska hänen ei tarvitse siellä metsästää, ei tarvitse tehdä ruokaa, ei tarvitse oikein mitään tehdä, niin mitä hän voi nyt sitten tehdä? Niin hän pitkästä aikaa päätti ruveta maalaamaan. Ja se oli mun mielestä aivan ihanaa, että nyt hänellä on aikaa maalata. Ihan vain maalata, piirtää tämmöistä, koska ilmeisesti se on hänen intohimonsa ollut ennen kuin heidän perheensä meni vararikkoon ja oli tosi tiukilla. Niin olen niin iloinen Feyren puolesta, että nyt hän pystyy tekemään sitä, mitä hän oikeasti rakastaa. Mitä sitä muuta on tapahtunut? Ja nyt ollaan sitten myös kirjassa annettu se pieniä sykäyksiä, mihin tää voisi mennä, koska nyt on pari kertaa nyt tullut esiin tämmönen naisvaltiatar. Ja Feyre ei tiedä, kuka hän on, tai ei edes ymmärrä, mikä on tää valtiatar ja miksi se tuntuu jotenkin hallitsevan Tamlinia ja kuka tää toinen jätkä oli, en muista. Jotenkin se, miksi he tuntuu pelkäävät häntä? Joo, näin mun piti sanoa. No niin, hello. Tässä on jonkun aikaa, kun mä luin sen Okaruusen valtakuntakirjan. Ja se menikin aika huijauksessa. Mä en muistanut tällä tokalla kerralla, että Feyre joutui tekemään niinku 3 haastetta. Mä muistin vaan niinku yhden ja se oli tää Mato-keissi, missä niinku hänen piti mennä karkuun tämmöstä ihan järkyttävää hampaista matoa. Mä muistin vain sen ja mä muistanut näitä 2. Ja sitten niinku toinen oli sitten, hänen piti lukea joku arvoitus ja sen perusteella piti vetää sitä jotakin 3 vivusta. Jos hän vetää sen väärästä, niin hän ja Lucien kuolee. No koska Feyre ei osaa lukea, niin hän randomisti valitsi vain jonkun jonkun vipun, mutta siinä vaiheessa hän oli jo sopinut tämän sopimuksen Rysandin kanssa, joten Rysana auttoi sitten hänen tämän tatuoinnin ilmeisesti avulla vetäisemään oikeasta vivusta. Ja sitten tämä 3 oli varmaan se kaikkein hirveän. Hän joutui niin kuin iskemään ton Pihla ja ton Tikarin 3 haltijan sydämen läpi. Se oli ehkä kaikkein hirveän haaste. Ja mitä siinä muuta sitten? No, sitten tämän seurauksena, kun Feyre sitten kuitenkin onnistui tekemään tämän 3, vaikka se olikin ihan täyttä tuskaa hänelle, niin Amarantha, kun se oli, Amarantha muistaakseni, niin hän sitten loppujen lopuksi suuttui ihan täysin, koska Feyre onnistui tekemään nämä haasteet ja sopimukseen kuului se, että kun hän nämä haasteet läpäisee, niin hän pääsee vapaaksi, että Tamlin pääsee vapaaksi, oliko hänen valtakuntansakin vapaaksi, jotenkin tälleen se meni.
Niin Amaranta sitten suuttuikin tässä tähän Feure-ihminen selvisi näistä ja loppujen lopuksi katkaisi hänen niskansa nurin. Mutta sitten nämä muut ylivaltiaat antoivat semmoisen pienen hippusen heidän taikavoimistaan, niin Feure heräsi sitten kuolleista ylihaltijana. Ja se loppui niin aika lailla tällä lailla ja kaikki haltijat, ylihaltijat, kaikki pääsivät takaisin kotiin. Ja Feure ja Tamlin tietenkin pääsivät myös heidän omaan valtakuntaansa. Yllätyin tätä lukiessa, että kuinka paljon yksityiskohtia oli unohtanut sitä edellisestä lukukerrasta, jonka takia tämä oli siinäkin mielessä tosi miellyttävää lukea ja lukea uudestaan, että muistelee taas näitä, mitä on tapahtunut ja muistelee myös sitä Feuren matkaa ylihaltijaksi. Mä muistaakseni luin tämän vikan osan jopa niinkin vauhdilla, että meinas mennä vähän yöunnetkin vähän sekaisin, koska mä haluin vaan lukea sen loppuun, koska itsessään tämä valtakuntakirjasarja on ollut niin upea. No nyt mä oon sen ekan lukenut ja mä oon aloittanut toista kirjaa, eli Siimeniskyjen valtakunta, mutta siitä en puhu sen tän enempää tällä videolla. Ja vielä nopeena vielä lisäyksenä siihen Okaruusujen valtakuntakirjaan, kun mä yllätyin sitä, kuinka paljon mä olin unohtanut näitä yksityiskohtia kirjasta, niin niitäkin mä mietin samalla, kun mä luin, tai siis näitäkin asioita, kun mä mietin, kun mä luin, että kun Feure jossain vaiheessa haluaa mennä tänne vuoren aliseen, missä on Tamlin ja kaikki nämä muutkin haltijat jumissa, niin mä mietin sitä syytä, että miksi hän menee sinne, miten hän pääsi sinne. Mä jossain syystä muistelin, että joku random haltija oli hänet sinne johdattanut, mutta se olikin sitten hänen onko se nyt hovihaltija? Kuka auttoi nyt siinä Feuren siellä Tamlinin kodissa. Niin se olikin hän, joka hänet sitten sinne opasti. Mä en muistanut lainkaan, että se on hän. Ja en muutenkaan kyllä muistanut, että Feure palaa myös jossain vaiheessa käymään siellä kotonansa. Ja sieltä hän sitten lähtee sinne vuoren aliseen. Tai siis ekana Tamlinin valtakunnan kautta vuoren aliseen. Joo. Ei mun oikeastaan muuta ole tästä ekasta kirjasta. Oli tosi kiva palata ja tosi kiva lukea tätä sarjaa uudestaan. Paina hei tykkäys, jos tykkäsit videosta. Ja laita hei kommentti, oletko lukenut tätä valtakuntakirjasarjaa. Jos et ole, haluatko lukea. Hei, tilaa myös ihmeensä kanava, jos kiinnostaa kirjavideot jatkossakin. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!